että on se pahaa, mutta hyvältä tuntuu. Päivää ja tervetuloa taas Softajan kanavalle seuraamaan nuoren miehen kutsumustyötä eli mopoviritystä. Viime jaksossa jäätiin siihen, kun mä testasin noita Sylinterin kanavatuluppia ja sitten totesin, että tuskinpa ne puuttuvat 10 heppaa sieltäkään tulee. Ja katsotaan seuraavaksi mitä muita havaintoja siinä tuli, kun mä testasin niitä tuluppia. No niin, eli nyt huomasin semmoisen, että se tuntui, että se kuumeni aika paljon ja nämä letkut meni aika koviksi. Rupesi tulleen painetta tänne. Ja sitten mä huomasin, että tähän tulee taas kuplia tähän letkuun. Eli se aika luultavasti vuotaa taas jotakin kaasua vuotaa tänne jähytysjärjestelmään. En tiedä, onko se tosiaan niin, että se on se suprakopperi ainoa, mikä tiivistää tämän kannen, kun mä yhdessä vaiheessa käytin tämän kannen irti ja silloin se ei minusta vuotanut. Sitten mä tasoitin ne tiivistepinnat, ne oli aika naarmuset. Sitten mä kasasin sen taas ja tällä kertaa en laittanut sitä suprakopperia, kun mä ajattelin, että se oli siksi vuotanut, kun se oli naarmunen se pinta. Toinen mahdollisuus on, että tää pakokanava vuotaa tähän vesivaippaan. Se on ihan mahdollista, että tässä valuussa on joku huokonen. Se on äärimmäisen vaikea tehdä näitä valuja sillä, että sinne ei jää mitään hiuksen hienoja huokosia. Ja samalla todella ärsyttävää, kun sitä luulee, että joku valu on onnistunut, mutta sitten siellä onkin yksi kirottu huokonen, joka pillaa se. No, en tiedä. Ei mietitä sitä nyt. Mutta se on kans outoa, että kun mä pelkästään puristelen näitä letkuja, niin silloinkin tulee isoja kuplia tonne. Niin en tiedä sitten, voisiko semmonenkin olla mahdollista, että se vaan imee tästä jostain liitoksesta ilmaa sinne. Kun yleensähän kun joku kaasu tai neste virtaa nopeasti, niin se pyrkii imemään siihen mukaan tavaraa. Niin jos tässä on vuoto, niin se voisi ehkä imiä sinne kyytiin sitten ilmaa. Toisaalta yleensähän jos on vuoto, niin se vesi tulee ulos. Joo. Eli siinä varmaan näkyy taas hirviä höyrypilvi täältä. Ja osa sitten tulee siitä, että tää putki oli märkä, kun aina kun mä puran tämän, niin siihen tippuu jäähytysnestettä. Ja sitten kun se menee kuumaksi, niin se höyrystyy. Mutta sitten täällä on kyllä myös vesivuoto ja tämä vuotaa nyt tämä liitos. Ja se on sitten mysteeri, että vuotaako se Sylinterin kansi ehkä tuolla sisällä. Se on oikeasti yllättävän vaikea sanoa, että mistä se höyry tulee. Mä yritin tihirustaa, mutta ei sitä vaan, se vaan jostakin tulee tehdä. Mutta sen mä näen, että tästä ainakin tippuu pisaroita ja ne sitten höyrystyy. Elikkä siellä on nyt semmonen oheisongelma. Ja sitten hommasin semmosen, että tää putki tulee ulos. Vaikka tässä on tuo yksi jousi, niin se ei jaksa piettää sitä. Sillä on ilmeisesti niin kova paine, että sen kun 5 milliä tulee ulos tuosta. Ja kyllä se vuotaa myös pakokaasua tästä. Eli siinä on oheisongelma numero 2. Sekä ei varmaan ole yhtään hyvää tehoilla, jos se 5 milliä tulee ulos ja jos se sitten köhii tuosta vähän ohi sitä. Joo, eli nyt tuosta männän päältä näkee, että se on osunut siihen kanteen. Tuossa on tommonen kirkas rantu. Mulla on se välyys joku 0,45, eli se on aika lailla niin tiukka kuin pystyy olemaan. Ja nyt luultavasti, koska nämä paperitiivisteet on painanut, niin nyt se on alkanut osumaan. Ja nyt tulee taas eräs niistä Kurujen foorumikirjoituksista. Eli siinä 50-heppasessa Apriliassa, niin kuulemma siinä, jos oli liian tiukka se välyys, niin se moottori lakkas käymästä yläkierroksilla. En tiedä, en oikein tiedä, että miksi, mutta näin kuulemma oli. Mä voisin laittaa tähän sen teksti. Eli vois kokeilla pienentää sitä skuissin välystä. Ei pelkästään siksi, että se nyt osuu siihen. Tai siis isontaa sitä välystä. Sitten tuolla näkyy myös, että siinä on nyt ohipuhallusta tuon NR-renkaan katkoksen kohdalla. Se on varmaan alkanut isonemaan se katkosvälys, kun tuo rengas on kulunut. Onhan tällä jo aika paljon huuateltu. Ja sitten tällä Sylinterin puolella niin tämä vesinippa oli ihan heikosti kiinni tässä. Mä saan sen pihteellä vejettyä irti. Mä olin joskus yrittänyt liimata tämä reikä epäonnistu, tai ihan epämuodostunut tää reikä, niin ei siihen saa prässäämällä oikein pysymään mitään. Mutta mä muistan, että mä käytin huonoa liimaa tässä. Mä teen uuden nipaan ja liimaa epoksilla tämän tuohon. Ja sitten pitää käyttää se kansi irti ja sorvata se. Tässä on nyt taas aika monta kohtaa, mutta kyllä sitä aina parempi tulee. No niin, nyt sorvasin uuden vesinipa, niin liimataan se tällä piltämään epoksilla. Tämä on sitä samaa epoksia, millä mä epoksoin ne lohkot. Ja mä kuulin, että ne aikoo poistaa myynnistä tämän malli. Tässä on korvattu jollain uudella ja yksi kommentoija oli kokeillut sitä, niin se oli kuulemma ollut ihan huonoa epoksia.
Sen sijaan tää vanha vaikuttaa tosi hyvältä. Pitäis käydä äkkiä tyhjentää viimeiset piltämävarastot, ellei ne oo jo tyhjiä. No niin, ja sitten sorrataan tätä kantta, että saadaan se välyys vähän isommaksi. Periaatteessa 0,5 millin välyys pitäisi olla ok, mutta kokeillaan nyt sitä teoriaa, että jos tää välyys on liian tiukka, niin se haittaa sitä käyntiä, niin otetaan sitten joku 0,2 milliä pois tai 0,25. Ja sitten siinä pitäisi olla joku 0,65 välyys. Joo, ja sitten mä muokkaan tätä putkiadapteria. Nyt tämä on oikeastaan vähän alikokoinen. Tää on 25 eli sama kuin Minarellin vakio. Ja sitten sitä pakoputken sisämitasta, niin se on nyt joku 22. Ja mä vähän epäilen, että se on vähän ahas. Sivistyneiden laskelmien mukaan se putken sisämitta pitäisi olla 24 tai 25. Eli ei edelleenkään kovin iso, mutta kumminkin isompi mitä tässä nyt on. En tiedä miksi mä oon tästä alun perin tehnyt alikokoos. Mutta nyt mä sorvaan tätä pikkusen isommaksi ja sitten vaihan siihen pakoputkeen isomman hologi. Katsotaan sitten, että mitä se tekee. No niin, ja nyt tos taas uusi talli-ilta. Ja nyt voitte huomata, että tuolla on jotakin mielenkiintoista. Eli tuli ostettua tämmönen uusi mopoviritystyökalu. Periaatteessa tämäkin on yhden sortin sylinteriviila. Tämmösiä pitää olla, jos enemmän viilailee. Mutta osti siis käytettynä huutokaupasta tämmösen jyrsinkoneen. Tämä taitaa olla periaatteessa porakone kautta jyrsinkone. Tässä on tämä pyöriä varsi tuolla ja tämä pää kääntyy. Mutta tässä on myös ristisyöttöpöytä. Mutta mikään lelu tämä ei oo, että tää on ihan hyvän kokoinen tää pöytä ja tää kone painaakin jonkun 250 kiloa. Oli pieni operaatio haki, että mun piti ostaa tällainen moottorinosturi, että mä saan sen nostettua tänne talliin. Mutta valitettavasti en oo päässyt kokeilemaan, kun tossa on 3-vaihe moottori ja täällä tallissa ei oo 3-vaihe rasiaa. Mutta mulla on tässä nyt tää rasia laitettu ja tässä sähkömiehen käy vielä kytkemässä. Mutta saattaa olla, että seuraavassa videossa jyrsitään jo tuolla jotakin. Mutta nyt sitten takaisin tähän virittelyaiheeseen. Eli nyt mulla olisi nämä osat lähes valmiit seuraavaa 2 tähtipettymystä varten. Two-stroke suffering. Eli ekana mä sorvasin tästä palotilasta jonkun 0,2 milliä pois tästä paljealueesta, ettei se varmasti osu siihen se mäntä. Ja sitten potentiaalisesti tämä saattaisi auttaa myös jotakin tehoihin. Kun mä oon kuullut, että jos tää on liian tiukka tää välys, niin sitten se puhaltaa hirveän kovalla paineella täältä. Silloin kun se mäntä tulee ihan ylös, niin se pusertaa sitä seosta tänne keskelle ja se sitten saattaa vaikeuttaa sitä tuluppaa, ettei se sytytä niin hyvin. Luultavasti ei vaikuta mitään, mutta kumminkin. Ja sitten tässä on nyt uusi nippa, jonka ei pitäisi vuotaa. Ja sitten on tämmönen muokkaus, josta mulla on erittäin isot odotukset jälleen kerran, että tämä saattaisi nyt auttaa ihan huomattavasti. Eli tässä on peräti 3 milliä isompi nyt tää pakoputken alakupää. Tää on nyt 25, vähän yli 25 milliä. Ja tää vanha oli vaivaset 22. Tämä on samankokoinen kuin vakiossa. Niin eihän nyt hyvänen aika voi olla samankokoinen putkenpää kuin vakiossa. No on tällekin silti ollut perusteita, että miksi tämä olisi saattanut toimia. Ja tulihan tälläkin se 10 heppaa suunnilleen. Mutta sitten jos mitataan pinta-alassa, niin tämä on jonkun 30% isompi. Milleinä se on vain 3 milliä isompi, mutta pinta-alassa se ero on paljon suurempi. Joten voisiko olla niin, että jos tämä on 30% isompi, niin tuleeko tehoa 30% lisää? Se tarkoittaa, että hypättäisiin 13 heppaa. Katsotaan, ei voi tietää muuten kuin kokeilemalla. Ja nyt mä hyvin tarkasti yritin tehdä, että tämä pituus ei muutu. Tämän putken viritetty pituus pitäisi olla justiinsa sama. Ja nyt vielä hitsaan tämän tähän kiinni ja sitten voidaan taas kokeilla ja pettyä. Sitten mä viilasin myös tuota putkiadapteria vähän isommaksi.
Ja myös sylinterin pakokanava. Noistakin pitäisi tutkia, että onko nuo pinta-alat sellaiset tasaisesti muuttuvat. Nyt ne on enemmän tai vähemmän mututuntumalla viilattu. No niin, nyt tää pakorööri on taas pikkusen isompi. Sitten mä lyhensin noita välisiltoja. Oikeasti tähän mennessä niin tää pakoaakon viilaaminen on ainut, mikä on selvästi vaikuttanut. Nyt tää on toinen kerta, kun mä selvästi isonan tätä. Tosin tällä kertaa se muutos on paljon pienempi mitä viimeksi. Onko se tosiaan vaan niin, että pakoaakko pitää olla niin iso kuin pystyy? Onko se kohta nyrkki läpi tuosta? Se mitä mä oon lukenut niiden kurujen kirjoituksia tästä pakokanavasta, niin mä selitin tämän jo yhdessä aiemmassakin videossa, mutta sen pitää olla riittävän iso, että se ei ahista, mutta se ei saa kuitenkaan olla niin iso, että siinä on ylimääräistä tilavuutta, koska muuta se putki ei saa tähän aikaan niin voimakasta sitä painevaihtelua. Niin tämmönen lytistetty muoto tässä pitäisi olla hyvä, ja tässä se sitten muuttuu pyörieksi. Täällä Kivipikerri foorumilla yksi näistä mestareista on tää Wobbly. Ja tää Wobbly on kehitellyt tämän pakokanava-konsepti, että tuossa putken liitoksen kohdalla tuo kanavan pinta-ala pitää olla 75% tuosta sylinteriaakon pinta-alasta. Mutta sillä ei ole näköjään 20 heppaa saanut, että seuraavaksi nähdään, että onko se sittenkin parempi viilata vaan isoksi. Kyllä mulla on nyt ihan hyvää tunne tästä. Nyt jälleen kerran ihmetyttää, jos ei tule lisää tehua. Ja nyt justiin katsoo sen Two Stroke Stuffingin uuden video, missä se kokeili niitä kulumatuluppia tänne, että se kääntää tuota suuntausta. Ja se oli mullakin se viimeinen ajatus, että sen on pakko korjata tämä. Mutta kuinka ollakaan, niin eipä se Stuffingillakaan sitä korjannut. Mies makas lattialla. Tien kyllä tuntee varsin hyvin, mutta mä luulen, että mä silti vielä kokeilen niitä. Mutta nyt kokeillaan taas kokonaan ilman tuluppia vaihteeksi, että nähdään, että mitä tämä muutos nyt tekee. No nyt laitetaan uusi kannentiivistä ja taas suprakopperia. Ehkä se tämä on ainut, mikä saa sen pitämään. Katsotaan tuleeko sitten niitä kuplia nyt. No niin, nyt olisi putki kiinni ja sehän totta kai muutti asentoa. Se on nyt kauempana täällä. Sitten tulee isompi mutka tähän välipilliin. Mutta nyt mä sain Kiinasta tämmöstä silikoniletkua. Tämä on tosi taipuisa ja sitten tää vielä kestää lämpöä paljon paremmin kuin tommonen normaali kumiletku. Nyt leikkasin tämän putken ja pikkusen lyhensin vielä. Tää silikoniletku tuntuu aika painavalta, niin katsotaanpa kuinka paljon menetetään painoetua. 12 grammaa painavempi. Järkytys. No niin, kohta taas koitetaan. Mutta ekana mä kokeilen semmoista, että mä laitan sen käyntiin ilman jäähdytysnestettä ja sitten suihkutan tänne saippua vettä. Katsotaan vuotaako se mitään tosta kannen välistä tai mahdollisesti tältä pakokanavasta. No niin, taas pärisee ja sehän kuulosti aika hyvältä. Tuntuu, että nyt se sillään tosi kepiästi otti kierroksia pintakaasulla. Se on jännä, kun se tyhjäkänniltä silleen mooaamalla vastaa kaasua, mutta sitten kun se pääsee siihen tehoalueelle, niin se on joku pikku elukka laukkaisi ihan innossa ja se vastaa ihan pienenkin kaasun liikkeeseen. Ja ei minusta tullut kuplia tuolta sillä saippua vielä, mutta edelleen tulee täältä paasuntasäiliöletkusta. Se tuntuu, että se aina vaan imii sitä nestettä. Nyt tämä on täynnä vettä, mutta sieltä silti välillä tulee joku pikku kupla. Mutta se tuntuu kuitenkin vähenevää sitä mukaan, kun mä puristelin näitä letkuja. En tiedä, voisiko täällä vaan olla semmonen ilmatasku, joka niin hitaasti tyhjenee, että se pitää vaan ihan 1000 kauan ilmata sitä. Nyt sieltä taas tulee vähän. No, en tiedä. Mikään mun testimenetelmä ei näytä, että olisi vuotoa. Eikä se kuulostakaan, että se mitenkään kärsisi. Joten eipä välitetä siitä ja kokeillaan paljonko on tehua.
että ongelmia oli taas. Eli nyt tehdään se oikein kunnolla poksutti. Se aina puolen kaasun jälkeen kuoli ja sitten se sai houkuteltua, kun löysäsi kaasua. Mutta sitten kyllä veti ihan napakan kuulosesti, kun se pääsi tarpeeksi koville kierroksille. Mä vähän veikkaan, että nyt se ei saa tarpeeksi bensaa. Yleensä tollanen poksuttaminen johtuu siitä, että se käy laihalla. Eli säätää pitää, mutta katsotaanpa mitä täällä on. Ei saakeli. Nyt alkaa tapahtua. Jumalauta. 11. Kattokaa. 11,5 ja yli 10. Vaikka se pätkii ihan tolokuttomasti. Sehän menee tästä katosta läpi kohta. Joo, eli tässä oli edellinen paras. No nyt tulikin vähän jäätä hattua. Sehän on tästä huono, mutta se nyt johtuu ihan selvästi siitä, että se ei ole säätöisä. Mutta täällä lähtee kyllä aika mahtavasti. Tässä on 2 heppaa enemmän. 2 heppaa, eli kyllä se alkaa lähestyä sitä 30% parannusta, mikä oli siinä hologissa. Ai että, viimeinkin. Eli jos tuolla on nyt 11,5 ja mikäli se nyt pitää paikkansa, että tämä näyttää yhden vähemmän kuin se vauhtipäivädyno, niin se ero voi olla isompikin, jos se laskee prosentteina. Eli nyt voisi olla 12,5. Kyllä se on. Kyllä mä uskon, että nyt ollaan täällä. Hehehehehe. Noustaan. Ai että kyllä nyt pannaan sikaari palaamaan. Ai että on se pahaa, mutta hyvältä tuntuu. Joo, eli nyt saavutettiin uskomaton läpimurto, mitä on odotettu melkein 2 vuotta. Mutta nyt sitten saattaa olla tiedossa vielä hurjempaa. Nyt vaihdetaan vaan isompi suuti ja katsotaan paljonko paranee. Eli nyt se oli selvästi parempi. Nyt kesti vääntää heti kaasun pohjaa. Jostain syystä tuo dyno nyt vähän oikuttelee. Nyt siinä on semmoista, että se saattaa yhtäkkiä lopettaa sen mittauksen. En yhtään tajua miksi. No kyllä mä oikeastaan tajua. Se on se two-stroke suffering. Se on aina, jos jonkun saat toimimaan, niin sitten alkaa toinen paikka lahuamaan. Mutta sai onneksi mitattua tarpeeksi hyvin, kun kokeili vaan monta kertaa. Mutta tässä on edelleen jotakin ongelmia, kun kyllä se sitten uuvahtaa sillä yläkierroksilla. Se ei jaksa taas kiertää, kun se on 14 000. Mä näen tuolta, että siinä tippuu se vääntö. Ja sitten vapaalla se pitää edelleen sitä kummallista poksumista. Ja tuo isompi suuti ei vaikuttanut siihen mitenkään. Mutta katsotaanpa sitten tänne. Eli isommalla suuttimella ei menetetty tehoja, mikä on kerrankin hyvä tulos, kun jotakin muuttaa. Mutta eipä sitä tullut merkittävästi lisääkään. Se on edelleen täällä tasa 11,5 heppaa. Vaikka se tuntui käyvän tosi huonosti sillä ekalla kokeilulla, niin se silti saavutti tuo ihan samaan teho. Nyt tässä alkaa taas tää pettymysmeininki. No, mutta eipä olla pessimistejä. Nimittäin parannus on nyt aika järisyttävä verrattuna tähän aiempaan. Sillä isommalla putken päällä tuli, tässä on helposti 2,5 heppaa enemmän tässä parhaimmillaan. Jos on 12 000-14 000, niin koko sillä alueella on yli 1 hevosvoima enemmän. Tämän kyllä pitäisi tuntua persiissä, kun sillä ajaa. Mutta nyt ne pitäisi selvittää, että miksi se ei kierrä tuosta enempää. Silloin kun mulla oli ne tukitut huuhtelut, niin silloin se jaksoi vettää tänne 15 000. Musta tuntuu, että tämä saattaisi jatkua vielä tänne hyvinkin pidemmälle ja nousta entisestään, jos se vaan saisi enemmän kierroksia. Tässä on nyt se ongelma, ettei voi oikein tietää, johtuiko se tuosta kannesta vai tuosta putken alakupäästä. Mutta kyllä mä itse veikkaisin paljon mieluummin tuota putken alakupäätä. Tervetuloa taas tänne Softajan mopoviritysklinikalle. Kliniikallakin alkaa jo kesää koittaa ja tässä olisi enää joku kuukausi aikaa niihin vauhtipäiviin. Ja nyt tilanne on se, että tämä moottori toimii nyt aika hyvin ja siinä pitäisi olla se 12,5 heppaa tehoa.
Eli sillä pitäisi johonkin päästä. Tietysti tarvitaan lisää, mutta se on nyt ihan ok tässä vaiheessa. Se on yli 3 heppaa enemmän kuin viime kesänä. Ja nyt mulla ei vieläkään ole niitä mittoja siihen uuteen pakoputkeen. Mutta mulla on heti tekee sitä, kun mä saan siihen jonkinlaiset mitat. Ja sitten täällä sylinterissä on vielä pari juttua, mitä voi viilata. Ja sitten kaasaria voi vielä säätää ja sytkää. Mutta nyt mä ajattelin vaihteeksi jatkaa sitä keventämisprojektia. Tähän asti mä oon saanut kevennettyä tätä jonkun puoli kiloa. Mä oon punninnut kaikki pultit, mistä mä sorvasin pois sisältä ja kaikki kevennysreijät. Mä oon punninnut kaiken ja sitten laskenut yhteen, niin nyt tää on keventynyt puoli kiloa. Mutta siitä pitäisi mielellään saada vielä pari kiloa pois. Ja seuraavaksi mä aion vaihtaa tämän massiivisen jarrulevy. Mä sain Tekantilta tämmösen Yamaha Boosteri, skootterin jarrulevy. Tämä ei paina juuri mitään verrattuna tähän. Tää on tietenkin vähän pienempi. Aika selvästi pienempi. Ja tämä nyt vähän heikentää jarrutehua. Mä huomasin, että tässä on aika tehoton tää etujarru. Tää on tämmönen Samurai 110 jarrusatulla. Niin se on nyt vähän huono, koska mä en kyllä halua, että se enää huononee tuo jarru. Sitä pitäisi päinvastoin saada tehostettua. Mutta mä ehkä koitan laittaa tähän jonkun paremman jarrusatulla. Kyllä sen tämmöisen pienemmänkin levyyn pitää se jarruttaa, kunhan siihen saa painetta vaan tarpeeksi sitä satulasta. Joo, eli mä katsoin, että tämän boosterin jarrulevyn pulttia pitäisi olla melkein sama. No keskireikä ei oo, ei sekään oo paljosta kiinni, se on ehkä millin liian pieni. Mutta pulttijako on ihan sama. No en tiedä, olisiko se, tää pulttikehä on ehkä milli isompi. Mutta kyllä se pitäisi tuohon mennä aika helposti. No on kyllä pieni. Enpä tiedä mahtuuko se jarrusatulla tänne väliin. Katsotaanpa paljonko on painoero. 1800 grammaa tasa. Sitten on tää boosterin levy 434. Eli tää on joku 1360 grammaa kevyempi. Yli kilon painosäästö. Ja sitten kun tässä on myös pienempi halakasia ja vähemmän massaa tällä kehällä, niin tässä on pienempi hittausmomentti. Se on kevyempi kiihyttää, niin se auttaa vielä lisäksi siihen. Nyt pitää vaan tehdä tähän semmonen väliholokki. Tietysti alumiinista, että sitten tulee mahdollisimman kevyt. Joo, ja nyt mulla ei ole sopivaa semmoista alumiinikappaletta, mistä mä saisin sorvattua tuo. Ja mä tässä aikani pohti, että ei millään viittis alkaa tekemään valumuottia ja valaamaan semmoista yksinkertaista kappaletta. Mutta sitten mä keksin, että mä löysin tämmösen pakoputken pätkä, niin mä käytän tätä valumuottina ja sitten sulata sen tuolla kosaanilla. Niin se pitäisi olla muutaman minuutin homma. Mä laitan ne alumiinit vaan tänne valaamiksi sisään, niin sitten se vaan lörpsähtää tähän oikeaan muotoon. Ja nyt kun tästä tulee jarruosa, niin siitä ei saisi tulla kovin heikko. Ihan jo mielenrauhan vuoksi. Ja nyt näillä kotona valetuilla alumiiniosilla, niillä on taipumus olla vähän hauraita. Sen takia, kun siellä on aina niin paljon epäpuhtauksia. Ja sitten koska se tyypillinen romualumiini, niin se on sellaista seosta, että se on jo valmiiksi vähän haurasta. Niin nyt mä kokeilen sulattaa tämmöisestä putkesta. Mulla on tämmöistä alumiiniputkia. Mä oon sorvannut tätä aiemmin ja tämä on täysin erilaista kuin se paluualumiini. Tästä tulee semmosia pitkiä lastuja. Tämä on sitkiä. Tosin tämäkään ei ole silti hyvä, kun tää on niin pieni kappale ja sitten kun se sulattaa, niin sitten tää pintakerros, joka on siis alumiinioksidia, niin se niinkö kurtistuu ja sitten osa siitä jää sinne sisään, niin siitä tulee se heikkous, kun sitä oksidia jää sinne sisään. Alkaa jo ittiäkin hirvittää. En tiedä kannattaako tämä, jos siihen ei uskalla luottaa. Toisaalta se on vaan semmonen holokki, joka on puristuksissa. Vaikea uskoa, että se hajuaisi, vaikka se olisi kuinka heikko. Tähän tehdään sitten tämmönen hiekkapeti. Ja näin.
alle 10 minuuttia. Voi ei. Se oli vielä sulo. No, tästä se näkkäkin. Ei se ole yhtään yhtenäinen. Tässä oli tämmönen mötikkä jäi pohjalle ja tuossa näkyy saumat. Joo, tämä oli aivan pöhölö idea. Joo, eli eihän tuossa valuussa ollut mitään järkeä. Niin mä kävin Suosiolla ostaa yhdeltä koneistamalta tämmöstä alumiinia. Ei maksanut 20 tämmönen pala, tää on 15 millistä. Ja pitäisi olla kyllä laadukasta. Joo, eli nyt on tämmönen kiekko tehty. On pikkusen parempi pinnanlaatu mitä niissä valuukappaleissa. Ja nyt mulla on tämmönen 3D-tulostettu palikka, missä on tuo pulttijako. Ja siinä on tämmönen olake, mikä menee tähän keskellä, niin tämän avulla mä saan poraattua nuo pulttireijät helposti. Joo, eli nyt olisi poraattu tää. Kauhean kauan meni porata nämä reijät, kun yritin tehdä mahdollisimman tarkasti ja se palaakittiin, koska tämä sopii justiinsa noihin. Tässä jarrulevyssä on ehkä 0,5 milliä eri tämä pulttijako. Ne ei aivan tasaan mene nuo reijät. Mutta en mä usko, että tuo haittaa mitään. Nyt vaan laitetaan näillä lukkolevyillä kiinni nämä pultit, niin eiköhän se ole tarpeeksi turvallinen, kuuluisia viimeisiä sanoja. Joo, eli eihän se ihan mene. Nämä pultit ottaa tuohon iskarin kiinni. Tuossa on vielä joku 6 milliä varaa ohentaa tuota holokkia. Siinä vaan pitää katsoa, että tätä jarrussa tuolla ei osu noihin pinnoihin. Joo, eli sorvasin tuota holokkia pikkusen ohuemmaksi. Mutta nyt se vieläkin ottaa näistä pulttien kannosta kiinni. Ja mä haluaisin, että tänne jäisi jonkun verran tilaa, että mä saan tänne paremman jarrusatulla. En kyllä tiedä mahtuuko se enää mitenkään. Semmonen, missä on kummallakin puolen mäntä. Niin nyt mä sorvaan näiden pulttien kannoista vähän pois. Ja otetaan nämä lukituslevyt pois. Sitten sen pitäisi mahtua. Ja nyt pitää tietenkin taas punnita, että paljonko säästetään painoa. ...67, 11 grammaa vähemmän. Se saattaa ratkaista voito. 1280 grammaa vähemmän, 1,2 kiloa. Ei paha. No niin, ja seuraavaksi mä aion keventää tätä runkoa tältä takapäästä. Tässä on nämä takaputket, niin tämä on jotakin kauhean paksua. Näyttäisi, että melkein 2 milliseinämällä, niin mä leikkaan nämä pois ja hitsaan tilalle tämmöstä tosi johutta. Tämä on terassituolin rungosta. Tuossa on milliseinämä, tai olisiko 0,75. Mä hitsaan nämä tilalle tuohon. Tämä on silti yllättävän jäykkää. Tätä ei pysty polven päällä taivuttamaan. Niin kyllä mä uskon, että se kestää tuossa ihan hyvin, kun tää iskari kumminkin tukkee tuosta alta sitä. Ja sitten mä teen tähän uuden penkin jostain Finfoamista tai jostain muusta vaahtomuovista. Tällä saadaan kyllä massiivinen painosäästö. Tämä varmaan painaa melkein 3 kiloa. Ja sitten tällä saadaan myös semmonen etu, että tuo ajoasento tulee matalemmaksi. Kun tää on aika korkea tää penkki, niin se voisi jonkun 5 senttiä madaltaa sitä istuma-asentoa. Niin sitten siihen pääsee paremmin kyyryyn tuohon päälle. Monet on kysynyt, että minkä takia tää tankki on näin älyttömän iso, niin se on just sen takia, että tässä voi maata päällä, niin saa matala asennon. Niin sitten on pieni ilmanvastus ja pääsee ihan järjettömän lujaa. Mä oon lukenut, että silloin ennen vanhaan, kun oli niitä 50 GP-pyöriä, niin ne on kulkenut jopa 200 tai 200 oli joku ennätys. Ja joku 150 ihan normivauhti semmoselle. Ja se on pääosin siksi, kun ne on niin sellaisia virtaviivaisia matala ajoasentoja ja sitten niissä on katteet. Mulla on tietenkin haaveissa tehdä tähän myös katteet. Enpä ole ikinä nähnyt näin tehokasta rautasahaa. Ostin uuden pahkon terää 18 TPI. Mennään melkein nopeammin kuin rälläkällä. There we go.
Päätetään tämä video rungon katkaisu ja seuraavassa videossa katsotaan, että kuinka tehdään superputki, jolla lähtee varmasti 20 heppaa. Aika vähän on ehtinyt viimeisen kuukauden aikana tekemään, eikä se putki ole vieläkään valmis. En ole myöskään ehtinyt säädellä sitä moottoria. Mä luulen, että siitä voisi löytyä vielä lisää tehoja ilman tuota putkiakin. Mutta on tässä vielä yli 2 viikkoa ennen niitä vauhtipäiviä. Nyt tässä projektissa eletään kyllä jännittäviä aikoja. Minulla on nyt aika vahva tunne siitä, että ainakin 15 heppaan päästään. Eikö se 20kään kuulosta ainakaan niin mahdottomalta enää. Kiitos taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.